Hei, mä pidän tämän luennon suomen kielellä, men på grund av vi är på tvåspråkigt område, så det är helt grejt att spöra mig på svensk. Men det kan hända att jag svarar på norsk. Så hjärtligt välkommen, damer och herrar. Så Norjan tapa toivottaa ihmiset sydämellisesti tervetulleeksi kaiken näköisiin tilaisuuksiin. Mun nimi tosiaan Harri Ahonen, mä tulen Tampereen Pispalasta kertomaan teille Pohjois-Norjan rannikon päiväretkikohteista. Mä oon kiertänyt tämän kirjan Pohjois-Norjan rannikkoreitit, se julkaistiin noin vuosi sitten. Kirja pitää sisällään noin 100 päiväretkikuvausta, minkä lisäksi siinä on tuhti johdantopaketti, mikä kertoo kaiken oleellisen, mitä tarvitsee tietää ennen kuin sinne menee, kun siellä on. Ja miten sitä pääsee tarvittaessa nopeasti takaisin kotiin. Mä oon tehnyt myös kaksi muuta kirjaa, kuten tuossa jo vähän kerrottiin. Eli teistä katsoen vasemmalla on mun esikoisteos, Pohjois-Skandinaavian vaellusreitit. Sekä sitten teistä katsoen oikealla toinen kirja, Keski-Skandinaavian vaellusreitit. Ja nämä kaksi kirjaa eroavat tuosta tämän illan aiheesta sillä tavalla, että nämä kertoo nimenomaan vaellusreiteistä. Eli heitetään semmoinen vähän isompi reppu sinne, että rinkka selkää. Ja tähän kirjasarjaan on tulossa nyt kolmas ja viimeinen osa, eli Etelä-Skandinaavian vaellusreitit, joka tulee sitten kertomaan Etelä-Norjan vaelluskohteista. Jos teistä joku haluaa jonkun näistä kirjoista ottaa tuosta sivupöydältä mukaan tämän luennon jälkeen, niin mä pyydän yhdestä kirjasta kohteellisesti 25 euroa. Ja jos mukaan haluaa omistuskirjoituksen, niin se ei maksa yhtään mitään. Tässä on, tämä kartta on otettu tuolta kirjasta, eli tässä on nämä päiväretkialueet jaoteltu viiteen tämmöiseen isompaan kokonaisuuteen. Mä käyn nämä tässä aluksi tällään lyhykäisesti läpitte, koska mä tuun esittelemään jokaiselta alueelta yhden semmoisen tärpin, jossa pitää ensi kesänä käydä. Tuo kaikkein pohjoisimpana se kaikkein tutuin, eli Tromssan päiväretkikohteet. Niin, eli Tromssa pitää sisällään tuon Lyngen niemimaan, Tromssan kaupungin lähitunturit sekä sitten Senja saaren. Sen jälkeen etelään tulee vastaan Vesterålen, joka on ehkä vähän tuntemattomampi paikka. Ja sen jälkeen sitten ehkä se kaikkein tutuin, eli Lofoten. Sitten tuolta rannikon puolelta löytyy Nordlandin alue sekä sitten eteläisimpänä napapiirin korkeudella sijaitseva Helgelandin alue. Aluksi siis toi Tromsø. Tässä on tarkempi kartta otettu tuolta kirjasta. Tässä näkee paremmin tämän jaon, eli teistä katsoen oikealla on tuo Lyngenin niemimaa, sitten Tromsøn kaupungin lähitunturit sekä Senja saari. Ja Senja saari on tunnettu siitä, että se on Norjan pienoiskoossa. Eli jos on joskus päättänyt, että kävelee Norjan päästä päähän, niin ei tarvitse ihan uhrata koko kesää siihen, niin kävelee vaan tuon 50 kilometriä tuon Senja saaren päästä päähän. Tältä alueelta mä haluaisin nostaa esille tuon Tromsøn kaupungin lähitunturit. Ihan sen takia, että sieltä tämä kaikki sai alkunsa roheen 15 vuotta sitten. Ja Tromsøn kaupungin vieressä on Tromsdalstinne. Eli tämä tunturi näkyy sekä sieltä kaupungista, että sitten tietenkin lähempääkin. Tuonne ylös on matkaa semmoinen 8 kilometriä ja alas toinen saman verran. Lähtökorkeus on joko merenpinnan tasolta, tai sitten jos ottaa hissin semmoisen toisen tunturin päälle, niin sitten pääsee vähän helpommalla. Sinne pääsee kipuamaan, vaikka teistä katsotaan vasenta vuorenrinnettä, ja takaisin voi tulla joko samaa reittiä tai sitten oikeanpuolimmaista vuorenrinnettä, joskin se on vähän jyrkempi, tuo oikeanpuolimmainen rinne. Tämän Tromsdalstindenin vieressä sijaitsee Troms Fastland-niminen lähiretkeilyalue. Tässä kuvassa, joka on otettu sieltä Troms Fastlandilta, niin näkyy siis tuo sama tunturi, eli Tromsdalstinden. Ja tämä on siitä hieno paikka, tämä Troms Fastland, että täällä on semmoinen tupaverkosto, jota ylläpitää Troms Turlag, eli Vaasan ladun vastaava yhdistys tuolla Tromsøn kaupungissa.
niitä tupia siis saa käyttää kuka tahansa, jolla on esimerkiksi tämmöinen avain mukana. Mä oon näyttänyt aikaisemmin luennolla tästä avaimesta valokuvan, ja nyt mä päätin ottaa tämän mukaan. Eli mä pystytän kohta kiertää, tää on siis standard nökke, eli standardi avain, joka käy kaikkiin tupiin koko Norjan alueella. Niitä tupia on tuossa Tromsan korkeudella, tai Tromsan kaupungin lähellä semmoinen vajaa kymmenkunta, Pohjois-Norjassa noin 50, sekä sitten koko Norjan alueella noin 500. Ja tämän avaimen saa haltuunsa kuka tahansa pohjoismaalaisen ulkoilujärjestön jäsen. Eli siis Suomen ladun, Svenska turistföreningin, Den norska turistföreningin tai sitten islantilaisen kunnan lausun. Äänestän tämän avaimen kiertää. Mä tarvitsen tuon muuten sitten taksi. Mä myös eskisen taas tuonne Norjaan. Eli siellä tämmöinen tupaverkosto ja sitten nämä päivämatkat tupien välillä on hyvin kohtuullisia, muutamasta tunnista semmoiseen 5 tuntiin tuvalta tuvalle. Lisäksi tämä on siitä hyvä paikka, koska tämä sijaitsee Tromsan kaupungin lähellä, niin se voi käyttää vaikka kaupungin bussiliikennettä hyväkseen, että pääsee tuonne alueelle. Lisäksi Troms Fastlandetilta on todella upea näkymä. Sieltä on maisemia kohti Lyngenin niemimaan yli 1800 metrin korkeuteen kohoavia huippuja sekä sitten länteen ja pohjoiseen vähän tämmöisille röpyljäisimmille tunturin ja vuoren rinteille. Kuten esimerkiksi Kvalöijan saaren sekä sitten Ringvassöijan saaren suuntaan. Sitten jos haluaa päästä vähän pienemmällä hikimäärällä, niin voi suunnata vaikkapa Sommaröja nimiselle saarelle. Niin onkin. Eli tämä kuva on otettu Sommaröjalta. Tuossa kuvassa oleva tunturi, niin se on nimeltään Hoja. Ja Sommaröja on siis tunnettu paitsi kauniista hiekkarannoistaan ja kylmästä merivedestään, niin myös siitä, että siellä on todella upeat maisemat pohjoiselle jäämerelle. Tässä yksi esimerkki. Sitten matkataan hieman etelämmäksi ja päästään Västerålenin saaristoon. Tämä on jäänyt ehdottomasti eteläisen kumppaninsa eli Lofoottien varjoon. Ja sillä on kaksi seurausta. Ensinnäkin se, että siellä on huomattavasti vähemmän matkailijoita. Ja toiseksi se, että siellä on vähintäänkin yhtä hienot maisemat. Tänne kannattaisi ehdottomasti suunnata sekä voimme lähteä päiväretkelle tai jopa semmoisen lyhyille yhden yön vaelluksille. Täällä voi myös harrastaa valasbongausta. Täällä on meidän tuolla Andöjen ja Lannöjen saarten pohjoispäässä semmoisia yrityksiä, jotka vievät valassafareille. Tämä Västerålen koostuu siis sadoista saarista, joista 3 isointa ovat Andöja, Lannöja ja Hinnöja. Viimeksi mainittua myös Norjan suurin saari. Ja täältä mä nostan ensikäisen tärpiksi tuon Möisaalenin kansallispuiston, joka näkyy tuossa kartassa tuossa vähän niin kuin alaosassa. Tuo Möisaalenin kansallispuisto ei ole mikään järin iso, se on noin 54 kilometriä kooltaansa, mutta sen puiston keskellä kohoaa erittäin vaikuttavan näköinen vuori nimeltä Möisaalen. Se on noin 1280 metriä korkea. Ja tämänkin ylle siis menee merkitty päiväreitti. Tosin se reitti menee sen vuoden toista puolta. Se on vähän loivemmin se rinne sinne. Tämä kuva on otettu siis Möisaalenin pohjoispuolelta. Tämä matka tuonne huipulle on pitkä. Se on noin 20 kilometriä menopalluun ja se lähtee siis merenpinnan tasolta. Eli se koko 1280 pitää nostaa ylöspäin, minkä lisäksi tämä on kumpuilevaa maastoa, mikä aiheuttaa sen, että se todellinen nousumäärä on huomattavasti enemmän. Kun tänne Möisaalenen lähtee, niin mä suosittelenkin ehkä ottaa vaikkapa teltan mukaan. Että käy siihen eka, menee siihen lähelle huippua, pistää teltan pystyyn, vaikka tämmöisen tunturilammen rantaan, ja sitten käy ilman rinkkaa siellä huipulla ja tulee takaisin teltalle yöksi. Koska jos sinne yhden päivän aikana meinaa hoitaa tämän koko homman, niin se pitää tehdä aikaisin aamulla, että kerkeä sitten illaksi takaisin. Tämä kuva on tosiaan sitä matkan varrelta. Sieltä löytyy tunturilampia sekä tunturipuroja.
jonka varsille voi telttoja laittaa, kuten esimerkiksi tässä tapauksessa. Sitä voi olla vielä jopa hienoja näkymiä niitä telttapaikoita. Tämä matka tänne Möisalin huipulle on siis pitkä, ja se viimeinen rinne sinne aivan huipun ylle on myös jyrkkä. Eli kun sinne menee, niin sinne ei tarvitse silti ottaa mitään vuorikiipeilyvälineitä mukaan. Siinä on vähän helpotettu sitä kipua, mistä kaikkein jyrkeimmissä kohdissa sellaisin kiviaskelmissa ja sitten muiden apuvälineiden, kuten vaikkapa köysi. Sitten lofootit. Ja lofootit on erittäin suosittu lomakohde niin retkeilyn mielessä kuin ihan muutenkin vaan. Ja tämä on itse asiassa aiheuttanut lofootilla keskustelua nyt parin viimeisen vuoden aikana. Toisaalta, miten se infrastruktuuri kestää. Ja toisaalta, miten sitten tämä tämmöinen retkeilykulttuuri aiheuttaa vaikkapa eroosiota sinne luontoon. Toistaiseksi mitään konkreettisia muutoksia ei ole tehty, jos ei semmoiseksi lasketa parkkimaksujen korottamista. Ehkä osittain sen takia, mutta myös muista syistä, mä haluaisin valita täältä Vääröljän saaren. Se sijaitsee tuolla Lofoottien eteläkärjen eteläpuolelta. Ja kun sinne matkaa, niin kannattaa ehdottomasti ottaa lautta Buuden kaupungista. Se lauttamatka on 6 tuntia ja se menee avomeren poikki. Ja se voi joskus toki vähän keinuttaakin se matka. Esimerkiksi silloin, kun mä tätä kirjaa tein, niin se merikäynti oli melko hurjaa. Ja mä menin sen lautan takakannelle vähän haukkaamaan raitista ilmaa. Ja siinä oven suussa oli semmoinen joku isokokoinen norjalainen äijä. Ja se poltteli siinä tämän sätkää ja se vähän mittaili mua päästä varpaisiin. Ja sanoi mua sillä tavalla, että nämä aallot on alle 4-metrisiä, että et sä vaan voi olla merisairas. Että tää on kaikkiaan vähän suhteellista. Toki mulla on toinenkin kokemus tästä merenkäynnistä. Mä menin tästä samasta kohdasta ylittää tuossa jokunen vuosi sitten. Se oli maaliskuuta semmoisella vanhan vallisella paatilla. Ja oli kans aika kova merenkäynti yöllä. Ja mä heräsin aamuyöllä siihen, että nyt laiva keikkuu niin liikaa. Ja mä nousin mun hytistä ylös ja ryntäsin käytävään. Ja mä huomasin, että se oli tyhjä. Ja sitten mulle tuli heti ilman ajatus, että ne on unohtanut mut tänne. Niinpä mä nopeasti kompuroin siitä käytävän poikki pienille rappusille, jotka sitten nousin respaan. Ja siinä respassa oli semmoinen vanha täti. Siinä oli rillit nenällä ja se täytteli sudokua tälleen näin. Ja se kattomaan sieltä rillien alta sanoi, että aamien on vasta 2 tunnin kuluttua. Kyllä, mut joo. Eli se on yksi se merikokemus sinänsä, mutta toinen on sitten tietenkin se, että kun se laiva lähestyy sitä Vääröljän saarta, niin se saaren siluetti on erittäin kaunis. Voisinko jopa sanoa, että mieleen painuva. Tämä lautta, joka siis lähtee iltapäivällä sieltä Buuden kaupungista, niin saapuu illan suussa sinne Vääröljän saarelle. Siellä saarella on useita retkikohteita. Siellä voi käydä noiden tuntureiden huipulla. Sieltä löytyy Kalkonnan lunniparkki, eli siellä semmoinen penkki, mihin voi istua ja katsella, kun lunnit lentelee mereltä pesäkoloille ja sitten takaisin. Lisäksi Vääröljän saarella on tämmöinen vähän niin kuin ulkoilmamuseo, joka näkyy tässä kuvassa, tuo vasemmassa alalaidassa, eli Moostaadin vanha kalastajakylä. Täältä muutti viimeinen asukas pois 1970-luvulla. Nykyään se toimii tosiaan paitsi ulkoilmamuseona, niin myös tämmöisenä joidenkin paikallisten kesämökkialueena. Ja siinä menee myös päiväretkipolku. Ja kun tuo käytyy kylässä, niin kannattaa samalla reissulla käydä tämän kylän takana kohoavilla Moostad Heija tai Moostad Hornet nimisillä tuntureilla. Ne on molemmat ihan kohtuullisen korkuisia, molemmat on noin 400 metriä korkeita merenpinnan yläpuolella. Ja tässä on hyvä havainnekuva, eli hyvin, tai no melko loivaa rinnettä viistosti ylöspäin ja helppokulkuista reittiä. Toki paikkapaikkoja tämmöisiä pikkukivikoita vähän siellä sun täällä. Ja
Tässä onkin itse hyvä painottaa semmoinen asia, että Norjassa painottuihin vaelluskarttoihin ei merkitä rakkakenttiä erikseen. Ne on siellä sen verran tavallisia. Rakkakenttien pituudet vaihtelevat muutamasta metristä. Viime kesänä on joku 2 kilometriä rakkakenttää pitkin. Ne on pisimmillään sen mittaisia. Mutta rannikolla ei juurikaan. Puhutaan metreistä. Et täällä rannikolla ehkä, tai erityisesti saaristossa, ehkä se isoin asia on juomavesi. Eli tämä korostuu pienillä saarilla. Mutta se on ratkaistu monesti sillä tavalla, että leirintäalueiden, kauppojen, hotellien, satamien ynnä muiden paikkojen yhteydessä on sellaisia kraanoja, mistä voi sitä sen vesipullonsa täyttää. Sitten siirrytään siihen osaan, missä Norja on kapeimmillaan. Kapein kohta on vain noin 6 kilometriä. Eli minulla on yksi kaveri, joka kerran sanoi, että hän käveli Norjan päästä päähän niin kuin sivuttaissuunnassa. Ja mä luulin aluksi, että se meni sieltä, että jostain niin kuin Femundsmarkan kansallispuistosta tähän Ruotsin rajaa, niin kuin ihan Länsi-Norjan Bergenin holmit. Ja sitten se nauraskeli mulle vaan, että hän meni tuonne Helgubotniin pohjoiseen. Se oli helppo reitti mennä Norjan päästä ja sivuttaa. Mutta joo, eli tämä Nordland on siis ehkä kaikkein monipuolisin, jos mietitään päiväretkeilyä. Sieltä löytyy kaikille lapsille ja nuorille omistettu kansallispuisto nimeltä Sjunkhatten. Lisäksi täällä on tietenkin Pohjois-Kalotin alueen suurin jäätikkö nimeltä Svartisen, joka sijaitsee siis Svartisenin kansallispuistossa. Täältä mä haluaisin kuitenkin nostaa esille Lovund-nimisen saaren. Se sijaitsee tässä oikeanpuolimmassa kartassa tuo vasemmassa alakulmassa. Sinne pääsee niin lautalla kuin pikaveneelläkin. Mä puhun kohta noista vesiliikkumisesta vähän enemmän. Ja minkä takia Lovund, niin tässä on se ehdoton ensimmäinen syy. Siellä on Pohjois-Norjan yksi suurimmista lunnikolonioista. Siellä järjestetään joka kevät, oliko se nyt huhtikuun puolessa, vai se semmoinen Lundfugldagen, eli se on semmoinen festivaali, jolla julistetaan näiden lintojen kevät muuttoa saarelle. Siellä on torvisoittokunta ja sitten kaikennäköistä sapuskaa. Näitä siis pääsee tiirailemaan hyvinkin läheltä siellä Lovundin saarella, mutta toinen syy sitten, miksi kannattaa mennä, on sitten iltaruskot. Eli Lovundin saarta ympäröi koko joukko muita isoja vuorisaaria. Ja päiväsaikaan on monesti semmoisen meriudun peittämänä, tai oikein sitä erota. Mutta sitä mukaan, kun aurinko laskee, niin nämä saaret syntyvät sieltä merestä joka ilta uudelleen. Tässä kuvassa on Träna-niminen saari. Tämä on jo 70 kilometriä tuolta mantereelta. Ja tänne täälläkin, tai siis tuollakin, menee siis päiväretki reittejä. Teistä katsoen oikeanpuolimmaisen vuoren huipulle ei pääse ilman vuorikiipeilyvälineitä, kun taas vasemmanpuoleisen huipulle kyllä pääsee. Eli siinä pääsee ihan perinteisesti vuoren rinnettä nousemalla, tai sitten tuon saaren läpi kulkevan tunnelin läpi. Eli siis tämä on vanha Naton tukikohta kylmän sodan ajalta. Sieltä löytyy edelleen suomen kielelläkin semmoisia kylttejä, missä lukee isoin kirjaimin, että valokuvaus ankarasti kielletty. Mutta se ei tietenkään päde enää nykypäivänä. Ja jos sinne tunneliin muuten menee, niin kannattaa ehdottomasti ottaa otsalampuja taskulampu mukaan ja varaparistoja. Se on aika pitkä, se menee viistosti ylöspäin tai alaspäin, niin vähän semmoista kulkee. Ja erittäin pimeä. Lisäksi tuo Treenan saarella menee Säätihetstien, eli rakkauden polku. Sille kannattaa suunnata heinäkuussa, sillä se reitti kulkee semmoista kauniiden kukkaketojen poikki. Tässä on vielä toinen tämmöinen kuva, joka on otettu sieltä Lovundin saarelta kohti Selvääriä. Selväärillä on vähän vähemmän jo elämää. Viimeisin tieto, minkä mä oon saanut, että siellä asustelee noin 10 ihmistä. Eli ei ihan kauheasti. Lovundin saarella pystyy myös tekemään päiväretkiä, eli saaren keskellä kohoaa Lovundfjellet-niminen tunturi,
Se on noin 620 metriä korkea ja sinne on matkaa edestakaisin noin 6 kilometriä, eli ei kauhean paljon. Se reitti sinne huipulle on helppo tai kohtalainen. Se on yksi sellainen vähän kivikkoisempi paikka, mutta muuten se on aika helppoa tunturirinnettä ylöspäin. Ja tuota huipulta näkee hyvällä kelillä aina Lofoottien vuoriseinämälle saakka. Sekä sitten tietenkin lähemmäksi taas suoraan vuoren huipulta tämmöisille hiekkarannoille. Sitten Helgeland. Tämä on varmasti se kaikkein vähiten tunnettu alue tuota Pohjois-Norjan rannikolta. Jos teistä joku muuten haluaa joskus tehdä sellaisia vaelluksia, että ei varmasti tule yhtään ihmistä vastaan, niin mä suosittelen tätä Lomsdal-Visten National Park -kansallispuisto. Siellä ei mene merkittyjä reittejä, sen kansallispuiston alueella ei tupia ja siellä ei ole oikein polkujakaan. Eli kaikkea sellaista todellista luonnonrauhaa hakevalle suosittelen kyseistä kansallispuistoa. Mutta täältä mä haluaisin nostaa esille tuon Torghatten-nimisen tunturin. Se ei ole mitenkään se itse tunturi mitenkään sillä tavalla erityinen, että se olisi jotenkin kauhean korkea. Se on vain noin 250 metriä korkea, mutta siinä on yksi toinen erityisyys. Tämän vuoren tai matka tälle tunturille on hyvin lyhyt. Se on noin kilometri bussipysäkiltä kautta parkkipaikalta. Ja kun sitä huippua lähestyy, niin sitä huomaa, että siinä tunturin seinässä on tuollainen luolan aukko. Mutta sitten kun siellä menee lähemmäksi ja menee sisään sinne luolaan, niin sitä huomaakin, että ei se olekaan luola, vaan se on reikä. Eli tämä Torghatten on semmoinen tunturi, joka seinässä on reikä. Se on noin 60 metriä syvä, 40 metriä korkea ja 20 metriä leveä. Ja se, miten se on siihen syntynyt, no siitä vaan kuullut parikin eri teoriaa. Sekä yhden saagan, jonka mä teille nyt kerron seuraavaksi. Eli kauan sitten, eli suuri ja mahtava Suuliskungen niminen peikkokuningas. Hänellä oli kaunis peikkotytär nimeltä Leekka Möjen sekä 7 nuorempaa sisarusta. Eräänä kauniina kuutama yönä Leekka Möjen ja hänen 7 nuorempaa sisarustaan olivat leikkimässä tunturipurolla. Ja kuinka ollakaan heidät äkkäsi sieltä Hestmannen-niminen peikko. Hestmannen oli paha peikko ja tunnettu siitä, että hän halusi Leekka Möjenin sekä hänen 7 nuorempaa sisarustaan itselleen hinnalla millä hyvänsä. Ja nyt Hestmannen näki tilaisuutensa koittaneen. Paha peikko nelisti pitkin tunturirinnettä alaspäin, mutta onneksi Leekka Möjen huomasi lähestyvän vaaran. Ja niinpä hän sekä hänen 7 nuorempaa sisarustaan lähtivät juoksemaan karkuun tuota Helgelandin rannikkoa etelään. Leekka Möjen olikin nopea jaloistaan, kun taas hänen 7 nuorempaa sisarustaan eivät. Ja pian he huomasivat, että he eivät pääse Hestmannen ja karkuun. Niinpä nämä 7 nuorempaa sisarusta päättivät heittäytyä mereen ja kuolla ennen kuin joutuisivat pahan peikon saaliksi. Ja he tekivät sillain, ja siitä syntyi Syvsestra-niminen vuorijono. Leekka Möjen jatkoi pakoaan etelään, ja pian Hestmannen huomasi, että hän ei saavuta enää Leekka Möjen. Niinpä Hestmannen päätti tappaa Leekka Möjen. Hestmannen otti nuolen ja jousen selästään, ja ampui nuolen liikkeelle. Ja olisi ehkä onnistunutkin aikomuksissaan, ellei kohtalo olisi puuttunut perille. Sillä kaikkeen tähän hälyyn ja meteliin heräsi Skarstjelguppen. Skarstjelguppen oli tunnettu siitä, että hänen yöuniaan ei saanut häiritä, ei missään nimessä. Ja nyt niitä oli kuitenkin häiritty. Niinpä hän otti hattunsa pois päästä ja heitti sen sinne meteliä kohti. Ja kuinka ollakaan, tämä hattu osui juuri sen nuolen tielle, ja nuoli läpäisi hatun, ja nuoli ja hattu tippuivat mereen, ja siitä syntyi Torghatten-niminen tunturi, jonka seinässä on reikä.
Mä oon kuullut myös semmoisen version, että jääkaudella jotain tekemistä tämän asian kanssa, mutta musta on hauska. Kun sinä matkustaa, niin siellähän voi myös päiväretkeilyn ohella harrastaa tämmöistä meriretkeilyä, eli voi paikan päältä vuokrata soutuveneitä, kanootteja, kajakkeja, isompiakin paatteja. Mutta mä korostan semmoista asiaa, että kun sinne lähtee merelle, niin kannattaa huomata semmoinen asia, että tuolla alueella on hyvin voimakkaita merivirtoja sekä yksi maailman vahvimmista vuorovesi-ilmiöistä. Kun sinne matkustaa, niin sieltä löytyy yösijaa, jos jonkinlaista. On hotellia, on motellia, leirintalueita vähän joka lähtöön. Sekä sitten tämmöisiä, sitä löytyy myös tämmöisiä vanhoja Rorbu- ja Sjöbus-nimisiä yöpymispaikkoja. Nämä on siis tämmöisiä vanhoja kalastajamajoja, eli kalastaja veti paattinsa tuonne rakennuksen alle ja sitten meni nukkuun sinne yläpuolelle. Ja nykyään näistä on monet muutettu matkailijoiden käyttöön, ja ne sijaitsevat lähes poikkeuksetta erittäin kauniilla paikoilla, vuonojen varsilla sekä vuonojen päissä. Sitten siellä löytyy myös tämmöisiä pensionaat-nimisiä, yleensä perheiden ylläpitämiä aamiaismajoituskohteita. Yleensä vanhoja satamarakennuksia ja muita tämmöisiä on muutettu tämmöiseen pensionaat-käyttöön. Sitten se liikkuminen. Eli julkinen liikenne kannattaa olla tosi laajasti, kun tuolla liikutaan. Eli bussit tietenkin, junatkin jossain määrin, sekä sitten laivaliikenne. Eli sieltä löytyy kolmenlaista laivaliikennettä. Tässä on se ensimmäinen, eli ferge, eli lautta. Nämä ottaa kyytiinsä niin ihmisiä, pyöräilijöitä kuin autoilijoitakin. Ja kulkevat yleensä vuonojen väleissä tai sitten vuonoilta sinne saarille. Ne kulkevat aikataulun mukaan useita kertoja päivässä. Joskus saattaa olla semmoisia sivuhuomautuksia, että sille kuskille pitää, tai anteeksi, kapteenille pitää soittaa, että se tulee hakemaan joltain saarelta. Kuten esimerkiksi tässä tapauksessa mä oon soittanut tuolle kapteenille, että tulee hakemaan, mä oon tässä Ylvingenin saarella, se tulee hakemaan sieltä kyytiin. Onpa nähnyt kerran semmoisenkin kohteen, että piti hinata semmoinen vihreä lippu semmoiseen salkoon, että se tuli sitten se laiva hakeen. Ja mä kysyin, kun pääsin siihen laivaan, mä kysyin kapteenilta, että miten sä niin näet, vaikkapa sumulla, että niin täällä joku on hinannut ton lipun tuonne salkuun, niin hän vaan naurahti ja sanoi, että minä haistan sen. Eli lauttoja, ja sitten on tämmöisiä hurtigboot, pikavenevuoroja. Eli siis tätä ei kannata sekoittaa siihen hurtigruutte, linjalaivaan, joka kulkee siis Kirkenesin ja Kirkkoniemen ja Bergenin väliä päivittäin molempiin suuntiin. Näitä hurtigbootteja, niin näitä menee siis mantereen ja saarien välillä, vuonolta toiselle, sekä sitten pelkästään myös saarien välillä. Yleensä päivittäin jopa monta kertaa päivässä ja jopa pitkiäkin matkoja. Ja näitä siis käyttää siis myös paikalliset, eli opiskelijat, koululaiset, ihmiset käyvät töissä näiden kyytissä ja niin poispäin. Toki siellä on semmoisiakin paikkoja, että ne menee vaan niin kuin vähän harvemmin, nämä hurtigbootit, johonkin vaikkapa saarelle. Mä sain sen tuta itse, kun mä tein tätä kirjaa, kun mä menin semmoisen surfulkun Öijalle, se oli maanantai, ja sitten se lautta lähti takaisinpäin siitä, ja sitten mä kiertelin siellä saarella, ja mä ajattelin, että minäpä menen takaisin illaksi ihan satamaan, että sitten joku lautta lähtee, ja sitten mä olin katsoa sitä aikataulukirjaa tältä, voi ei. Eikä tiistainakaan, eikä torstaina vasta. Eli mä sain olla siellä, että mulla oli mahdollisuus olla siellä saarella kokonaista 3 päivää. Se oli siis hyvin pieni saari. Sitten muutama sana siitä merestä. Eli nämä vuoret ovat erittäin kauniit. Tässä on valokuva otettu Lyngenin vuoron eteläpäästä, kohti pohjoista siis. Ja kun sinne matkaa, niin kannattaa ottaa semmoinen asia huomioon, että jos vaikka on tuo vuoron toisella rannalla ja haluaa päästä toiselle puolelle, niin sen matka on yleensä aika pitkä, tai sataan aikaa vielä. Eli keskinopeudet tuolla vaihtelevat sen 50, ehkä 55 kilometriä tunnissa. Eli siellä mennään aika hiljaista kyytiä.
Tässä on vielä toinen kuva. Tämä on otettu tuolta Senjasaarelta, Senjahoppen nimisestä paikasta. Ja tuonne Pohjois-Norjan rannikolle on ruvettu myös rakentamaan semmoisia esteettömiä retkikohteita, eli voi mennä vaikkapa pyörätuolilla tai sitten lastenrattaiden kanssa, kuten esimerkiksi tähän paikkaan, siis missä tämä kuva on otettu. Sitten se vuorovesi. Eli tässä ollaan Haamaröja-nimisen saaren rantahietikolla, ja tässä on nousuvesi tulossa. Eli tämä nousuvesi, kun mä oon Tampereella, niin se ei mulle niin silleen hirveän tuttu asia, mutta tuo kun mä tein tätä kirjaa, niin se kyllä tuli erittäin tutuksi. Esimerkiksi kun mä menin semmoisen Selsodden-nimiseen paikkaan, sitten kuljetaan semmoisen kapean hiekkakannuksen poikki, ja sitten vähän pisemmälle vie sinne Niemen kärkeen. Ja mä menin sinne, se on erittäin kaunis paikka, se näkee Lofoottien vuoriseinämästä ihan niin kuin läheltä. Siinä on turkoosia merenlahtia ja kaikkea sen sellaista, ja mulla on siis eväät mukana. Mä menin sinne, valokuvasin, kirjoittelin ja sitten söin eväitä ja vähän lepäilin siinä, torkahtelin. Sitten kun lähdin takaisinpäin siinä illansuussa, niin mä saavuin siihen kannakselle, ja mä huomasin, että ei tässä ole enää mitään kannasta. Että sen sijaan se oli merenlahti. Ja se oli mun elämäni ensimmäinen kerta, kun mä kahlasin merivettä siis. Sitten on jäätiköitä. Mä tuossa teille mainitsin jo Svartisen jäätikön, joka on tietenkin se suurin. Se on noin 374 kilometriä kooltaan. Toki pienenemään päin, kuten nämä kaikki muutkin. Tämä jäätikön kieli on kuvattu tuolta Lyngenin niemimaalta Steindalen nimisestä laaksosta. Ja mä kuvan tähän tarkoituksella, koska tässä on tämmöisiä metallilaattoja, muistaakseni vuodesta 1996 vai 4, ne alkaa niin kuin menee, näkee hyvin konkreettisesti siis sen, miten tuo jäätikkö on vetäytynyt vuodesta toiseen taaksepäin ja vieläpä kiihtyvällä tahdilla. Sitten niiltä jäätiköiltä juoksee tietenkin jäätikköjoki ja niistä ei kannata juomavettä ottaa, kun ne kantavat mukanaan aika paljon kaikennäköistä sedimenttiä. Ja niitä ei pidä myöskään lähteä kahloamaan. Eli siellä on rakennettu siltoja näiden jokien ylitte, niitä ei pidä lähteä tämmöisiin kuohumiin ei pidä missään tapauksessa lähteä. Kuten tässä huomataan kuvassa, tämä lammaskin on päättynyt, että tuohon ei kannata hypätä tuohon virtaan. Nisäkkäitä sieltä löytyy. Lampaita toki hyvin paljon, ne ihastuttavat ja välillä ihastuttavatkin kulkijoita. Ja lisäksi merinisäkkäitä, esimerkiksi valaita, niitä näkee varmasti näillä valasafareilla, mutta niitä voi nähdä myös muutenkin, kun kävelee siellä hiekkarannoilla tai sitten esimerkiksi kun menee jollakin lautalla niin kuin vuoron poikki. Hylkeitä näkyy siellä täällä. Esimerkiksi kun mä olin tuolla Langelian pohjoispäässä, niin mä kuljin semmoista hiekkarantaa pitkin ja mä kuulin merellä semmoiset flaps-äänen. Ja sitten mä käännyin kattoon sinne, niin mä en nähnyt yhtään mitään. Sitten mä jatkoin matkaa ja mä kuulin uudestaan flaps-flaps. Ja sitten mä katsoin takaisin sinne ja vähän tarkemmin tällä kertaa ja mä näin, että se oli hylje. Ja sitten se hylje teki vielä kolmannen kerran flaps-flaps ja sitten se heutti mun tälleen näin. Ja sitten sukkasi pois. Ja mä hieltin siis takaisin ja takan tuli mun kaveri ja se vaan sanoi sille, että no siinä oli kaksi mansalaista moristamassa toisilleen. Toki sitten maanisäkkäitä, poroja löytyy, hirviä vähän oudoistakin paikoista, joskus hiekkarannoitakin makoilemasta. Sekä sitten merilinnustoa on erittäin paljon, lokkeja ja ne pitävät tietenkin sitten nämä linnut kesäaikaan hyvin paljon meteliä ympäri vuorokauden, siihen kannattaa varautua. Tässä on valokuva merimetsosta laskuveden aikaan, kun se on etsimässä vähän sapuskaa tuosta rantahietikosta. Ja sitten tietenkin lunneja. Lunneja löytyy siis esimerkiksi Sörfuglöijalta, Väärröijalta sekä sitten Lovundin saarelta. Ja nämä on erittäin kivoja kavereita, tämmöisiä vähän pingviinin ja papukaijan välimuotoja. Sitten kaikille
kulttuurihistorian harrastajilla on Pohjois-Norjan rannikkoon aarreaitta. Eli sieltä löytyy esimerkiksi viikinkiaikaisia hautakumpuja, joka on yksi tämmöinen tälle asialle omistettu museo, sekä tuosta vielä vanhempaa kalliopiirustustaidetta. Pohjois-Norjan rannikolla itse asiassa eli tuossa 1600-luvulla semmoinen hyvin suosittu runoilijapappi nimeltä Petter Dass oli hänen nimensä. Ja hän oli siis omana aikanaan erittäin suosittu hahmo, ja jälkeenpäin hänestä on tullut vielä suositumpi, tämmöinen vähän niin kuin jopa jossain määrin sarjakuvamainen hahmo. Eli hänelle on siis omistettu paitsi kappeleita, kuten tässä kuvassa, tämä on tuolla Trenan saarelta, ja kappaleiden lisäksi vaikkapa satama-altaita on omistettu hänelle, puiston penkkejä ja sitten vaikkapa ulkohusseja. Kerrotko vielä tarkkaan, mikä se olikaan sen nimi? Petter Dass. Dass. Joo, D-A-S-S. Dass. Joo. Pohjois-Norjan rannikkoa kiertää myös tämmöinen Skulpturlandskap Nordland-niminen veistosnäyttely. Siellä on noin 26 veistosta ja niistä yksi on suomalaisen jo edesmenneen kuvataiteilijan Kain Tapperin tekemä. Tässä kuvassa on Mannenfrahaave omistettu kaikille merenkulkijoille. Sitten jos on kiinnostunut toisesta maailmansodasta, niin siitä löytyy hyvin paljon kaiken näköistä tutustuttavaa sieltä Pohjois-Norjan rannikolta. On tämmöisiä muistopaikkoja, teemamuseoita sekä sitten vielä muutama tämmöinen vanha bunkkeriverkosto, eli näitä ei ole millään tavalla valjastettu turismikäyttöön. Yksi löytyy tuolta Ylvingenin saarelta, eli tämä menee useita kymmeniä metriä sinne maanpinnan alapuolelle. Ja sinnekin kanssa ottaa ehdottomasti siis otsalamppu tai taskulamppu ja varaparistoja mukaan. Sitten muutama sana säästä. Eli kun mä rupesin tätä esitystä rakentaa, niin soitin tuonne Budeöön yhden mun kaverille ja sanoin, että mitenkä mä kerron sitä teidän säätilasta. Ja hän sanoi silleen, että se on hirveän helppoa. Sanoit vaan ihmisille, että täällä on ihan samanlainen keli tulee sitten huhtikuussa tai heinäkuussa. Sekin oli kauhean yksinkertaista. Ja kun tuonne kesäaikaan lähtee, niin kannattaa varautua semmoiseen sanotaan 12-18 asteeseen keliin, joka vaihtelee. Eli yhden päivän aikana saattaa paistaa aurinko 4-5 kertaa, tulla vettä 4-5 kertaa ja sitten pari sumupilveä siihen väliin. Hyvin vaihtelevaa keli. Mutta se on myös eräällä tavalla etu. Esimerkiksi kun se sumu alkaa hälvenee, niin nämä vuorten ja tunturien rinteet tulevat esiin erittäin kauniisti. Nämä valokuvat ovat vain harmaa aavistus siitä, mitä se on siellä paikan päällä. Ja sitten kun on se hyvä keli ja istahtaa siihen hiekkarannalle, ja voi ihmetellä sitä samaa, että mikä ihme tästä on oikein mennyt. Ja jos siinä hiekkarannalla on oikein kivat maisemat, tai lämmin hiekka, niin siinä saattaa jopa torkahtaa hetkeksi. Ja sitten kun siitä herää illan suussa, niin voi huomata, että upsista olipas tässä illalla vielä kauniimmat maisemat. Ja siinä voi tulla semmoinen ajatus mieleen, että huomenna taas jatkan uudelleen päiväretkelle. Kiitoksia oikein paljon.